Hyvä käytäntö on mobiilipeli nimeltä Spaceteam. Se on semmoinen ryhmäpeli, jossa siinä on avaruusalus, joka on jatkuvasti hajoamassa, ja sitten me pelaajien pitää tehdä yhteistyötä, että se pysyy toimintakuntoisena. Siinä on idiksenä se, että jokaisen älylaitteella on osa sen aluksen kojetaulusta, missä on täysin järjettömällä tavalla nimettyjä komponentteja. Ja sitten jokainen näkee yhden osan siitä ja joutuu antaa muille ohjeita, mitä niiden muiden pitää tehdä. Eli siinä on idiksenä se, että se reistailla jatkuvasti ja pitää kertoa muille, mitä pitää korjata, että voidaan jatkaa lentämistä. Caramelize onions. Vegetable lines. Engage digital volt bit. Nice, yep. Awesome. Oh, that's me. Jump on the orb. Tässähän käytännössä arpoo joka kerta erilaisen kojelaudan siihen. Ja sitten siinä on vielä se, että siinä tavallaan voi päästä, siinä on leveleitä. Että siinä aina vältetään mustaa aukkoa, hypätään poimuavaruuteen ja muuta. Että siinä tavallaan voi torpata homma niin kuin ekaa kenttää tai sitten vaan pääsee pidemmälle. Että siinä voi hakea ennätyksiäkin, kuka pääsee pisimmälle. Se on vähän kakofonista huutamista pitkälti se peli. Että siinä huudetaan jatkuvasti toisten päälle ja sitten samaan aikaan pitää kyetä kuuntelemaan, mitä muut sanoo. Se vaatii sitä, että kestää älämölyä ja kakofoniaa. Ja hyväksyy sen, että turhautuu, kun se peli ei etene mihinkään, koska kukaan ei ymmärrä toista. Sen siis oppimiskynnys on aika matala, se on helppo ymmärtää, mitä siinä pitää tehdä. Ja se lähinnä se ryhmätyö on siinä se juttu, minkä takia me tehtiin sitä. Se, että siinä harjoitellaan toisten kuuntelemista. Siinä puhutaan termejä, mitä kukaan ei aiemmin kuullut. Ne on kaikille vieraita. Tavallaan, että me ollaan kaikki samassa lähtöpisteessä. Ja siitä huolimatta meidän pitää kommunikoida toistemme kanssa ja kuunnella, mitä muut sanoo. Me ollaan kokeiltu sitä 4 pelaajalla. Se toimi sillä erittäin hyvin. Mä en tiedä, mikä siinä on maksimipelaajamäärä, mutta vähintään 2 pitää olla. Ja pitää olla vielä silleen, että on sama käyttis. Eli joko Android tai iOS. Ne ei kommunikoi keskenään. Meillä on siis työpuhelimet älylaitteita. Me laitetaan niihin pelejä sen mukaan, kun tarvitaan, ja sitten ollaan nuoria kannustettu myös siihen, että jos me löytää joku hyvä peli, niin kuin vaikka tämä Spaceteam, niin nuoret sitten itse halutessa lataa sen, ja on ladanneetkin. No meillä on tilatoiminnassa meidän kävijät on 5-luokasta 17-vuotiaaksi asti, että sillä ikähaarukalla se on se meidän kohdeyleisö. Ne on erityisen hyviä silloin, kun meillä on vaikka joku pienryhmä. Tai sitten jos on vaikka tosi hiljainen nuorisotila-ilta, ettei oikein mitään tekemistä, niin silloin tämä tulee hyvin kyseeseen. Plus, että sitten jos meillä on vaikka joku leiritoiminta tai joku tämmöinen, tai joku teeman ympärille rakennettu pienryhmä, niin silloin ryhmäyttämisestä on hirmu hyvä.